Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tänään me tullaan puhumaan jalkapallosta, Eden Hazardista ja burgereista. Hamburgereista, kyllä. Kuulitte aivan oikein, hampurilaista näin suomeksi sanottuna. Sen takia meillä on tää Belgian paita, vähän niinku juhlistaakseen tai kunnioittaakseen Eden Hazardia, koska hän tosiaan on belgialainen jalkapalloilija. Jos te haluatte, tää tulee olemaan ehkä enemmän semmonen... Ei nyt ehkä suoranaisesti tämmönen niinku viihdevideo, mutta jos te haluatte joskus lisää tämmöstä, missä mä katson jotain erikoisuuksia jalkapalloilijoista, niin kannattaa ihmeessä laittaa se kanava tilaukseen, niin voin tämmösiä lisää tehdä. Oonhan mä näitä tässä vuosien varrella ties kuinka monta tehnyt, myöskin tämmöstä ns. Keveempää sisältöä, voisiko näin sanoa. Eli siis pieni esittely Eden Hazardista, ja sen jälkeen mennään tavallaan Hazardin ongelmaan, mikä liittyy ehkä enemmänkin tommoseen jalkapallon ulkopuoliseen elämään. Ja tämä elämä myöskin tietysti vaikuttaa hänen jalkapallosuorituksiin tuolla kentällä. Eden Hazard syntynyt 7. tammikuuta vuonna 1991 La Louvièressä, Belgiassa, ja yksi kaikkien aikojen parhaista belgialaista pelaajista ja yksi oman aikansa parhaista pelaajista. Siinä sanotaanko, että siinä on aina Messi ja Ronaldo on niin kuin se on vähän niin kuin ne ykköset ollut tästä ties kuin monta vuotta. Ja sit siinä tulee just Neymaria ja Hazardia. Ja nämä on niin kuin ehkä sen jälkeen ne vaikka 2010-luvun semmoset parhaat pelaajat, voisiko näin sanoa. Äärimmäisen menestyksekäs jalkapalloura tähän mennessä ollut, voittanut muun muassa Ranskan liigan, 2 kertaa Valioliigan, La Liigan, 2 kertaa Eurooppa-liigan ja myöskin 2018 vuoden MM-kisoissa oli Belgian maajoukkueen kanssa 3. että myöskin pronssia MM-kisoista, se on ehdottomasti myöskin mainitsemisen arvoinen asia, koska se on kyllä, se on ehdottomasti hieno juttu. Ja tälleen pelityyliltä tämmönen nopea NS-liukas hyökkäjä, että liukenee pienimmistäkin väleistä pallon kanssa, näkee kuinka paljon hän nauttii pelata nimenomaan sen pallon kanssa, ei ehkä osallistu niin paljon tommoseen puolustamistyöhön, vaan on lähinnä heti kun saa pallon jalkaansa, niin Johan alkaa tapahtua. Myöskin hyvä veto, äärimmäisen taitava, no se tuli varmaan tässä ilmi, ja oliks mulla hyvä syöttäjä myöskin, nopea, no sehän mä sanoinkin, ja ylipäätänsä yleisesti vasempana laita hyökkäjänä viihtyvä pelaaja, et sopii ehdottomasti hyvin tohon hyökkäysrooliin. Pelannut urallaan muun muassa Lillessä, Chelseassa ja nyt Real Madridissa uusimpana joukkueena. Ja ehdottomasti maailmanluokan pelaaja, ei sitä kiistä, vaikka ajat Real Madridissa ei niinku kokonaisuudessaan ehkä ole ollut kauhean helppoja, mutta ehdottomasti maailmanluokan pelaaja, sitä häneltä ei oikein voi sitä titteliä millään viedä. Ja muutenkin asiat silleen hyvin. On naimisissa, hänellä on 3 lasta ja tälleen. Mutta yksi ongelma, mihin tämä otsikkokin vähän viittaa, yksi ongelma Eden Hazardilla on. Nimittäin Hazardilla on taipumus päästää itsensä niin sanotusti vähän rupsahtamaan, eli Hazardille tämmönen herkuttelu ja pikaruualla mässääminen maistuu. Ja se on urheilijalle ongelma, varsinkin sekä urheiluuran aikana että urheiluuran jälkeen, koska Hazard on ilmeisesti aina pitänyt todella paljon burgereista. Hänellä on ilmeisesti tämmönen nimikko burgerinsa. Mä en ihan tarkkaan tiedä, mikä tämä on, mutta joku semmonen erikoisuus, mitä hän kerta kaikkiaan rakastaa ruokana yli kaiken. Ja tää on siinä mielessä ongelma, koska kaikki tommonen pikaruoa ja roskaruoan syöminen tavallaan heikentää ylipäätänsä, tai se vaikuttaa niin moneen asiaan. Sä loukkaannut jalkapallossa tai missä tahansa urheilussa helpommin, jos sä tavallaan et syö kunnolla, sä et saa niitä kunnon ravinteita kunnon ruuasta, niin sä loukkaannut helpommin, sä et pysty juoksemaan niin paljon, sä et jaksa niin paljon, että se ruokavalio on aivan äärimmäisen tärkeä. Ja me voidaankin tästä päästä ehkä siihen asiaan, että tämä tavallaan pieni herkuilla mässääminen on vähän ehkä pilannut, tai ainakin vähän niinku rapistuttu tai ruostuttanut sitä Hazardin kultareunusta uralla pois, koska niin Hazard tosiaan siirtyi siis kesällä 2019 Real Madridiin ja heti kauden alussa pre-seasonilla kaudella 2019-2020 oli reilusti ylipainoisena Realin harjoituksissa, ja tässä mediahan sai tästä väännettyä vaikka mitä teorioita, mutta syy oli ihan puhtaasti se, että
Hazardilla oli kesäloma ja kesälomalla Hazard tosiaankin vietti sitä lomaa, että ei kyllä urheilu yhtään ja se on ongelma. Se on ongelma. Kesälomat on siinä mielessä urheilijoille ongelmia, koska niiden pitäisi edelleen tavallaan urheilla se aika pitää jollain tasolla sitä kuntoa yllä, koska sit kun ne on tavallaan töissä, ne pelkästään vaan juoksee ja kuntoilee ja syö äärimmäisen paljon, mutta sit kun tulee loma, niin ne ei ehkä kuntoillekaan, mutta edelleen se ruokakulttuuri pysyy samana, syö äärimmäisen paljon ja jos se ruoka vielä muuttuu pikaruoksi, niin näin siinä käy niin kuin Hazardille. Muutamassa kuukaudessa oli tullut, oliko sillä 10 vai 15 kiloa tullut, ja näin ollen niin oli aika tuhdissa kunnossa Realin harjoituksissa. Eikä se kausi hyvin mennyt eka kausi Realissa. Se nähtiin paljon loukkaantumisia, ja sama toistui pre-seasonilla kaudella 2020-2021 jälleen ylipainoisena, vaikka nyt sitä lomaa oli paljon vähemmän koronan takia, koska pelit veny niin pitkälle tavallaan elokuulle, että Hazardilla on tää ongelma, että tavallaan on tämmönen NS-burgeririippuvuus, että ei niinku osaa olla erossa pikaruuasta ja varsinkaan burgereista. Ja näin ollen tämä ei pelkästään, tämä burgerin syönti, tämä ei pelkästään niin kuin liity jalkapallon ulkopuoliseen elämään, vaan Hazard on myöskin kesken ottelun syönyt burgerin. Ja tämä on ihan hauska tarina, vaikka tämä jotkut vois mieltää tämän negatiivisena, mutta mun mielestä on ihan hauska tarina. Eli hypätään siis vuoteen 2011, jolloin Belgia kohtasi Turkin EM-kisojen 2012 karsinnoista. Eli tosiaan toi pelattiin 2011 vuonna, mutta 2012 vuoden EM-kisoja varten. Näin, nyt se meni oikein. Ja Belgian valmentaja George Leekens otti sitten 20-vuotiaan Eden Hazardin vaihtoon. Hazard oli ilmeisesti mokannut muutaman paikan, eikä ollut ehkä ihan tehnyt tavallaan tolleen fyysisesti tarpeeksi. Että ei ollut juossut tarpeeksi, ei ollut tavallaan niin kuin ihan tarpeeksi hyvä kentällä, voisiko näin sanoa, vaikka olikin pelannut todella lupaavan kauden Lillessä. Näin ollen tämä valmentaja sitten otti Hazardin vaihtoon ja oli niin kuin sitä mieltä, että nämä paikat oli Hazardin viimeiset mahdollisuudet tässä matsissa. Hazard sitten suuttui. Hazard suuttui niin paljon, että se ei edes kätelly tätä valmentaja Leekensia, vaan se vaan meni suoraan ohi. Leekensi meni suoraan pukukoppiin, pisti viestiä isälleen ja pisti isälle viestiä, että tuletko ruokailemaan, no kai se voi niin sanoa, ruokailemaan kanssani, ja näin ollen Hazardilla ilmeisesti oli kamala nälkä, niinpä ne isänkaan meni hakemaan burgerit, ja Hazard tuli sitten tonne stadionille vähän burgeria syömään, kyllä, ja valmentaja oli tästä kyllä raivoissaan, pelaaja, jonka hän otti vaihtoon, vastaus ei ole se, että menee tekemään enemmän töitä, vaan hakee burgerin ja tulee syömään, ja nyt puhutaan siis ammattiurheilijasta. Musta on ihan hauska juttu, musta jotenkin läppä. Tää oli vähän niinku mielenosoitusta Hazardilta, vaikka tässä myöskin yhdistyy Hazardin oikeastikin mieltymyys näitä burgereita kohtaan. Ja näin ollen nyt sitten niinku Hazardin tämä valmentaja otti kantaa tähän asiaan, oli sitä mieltä, että Hazardille pitää jotkut bännit tästä antaa, lopulta niitä ei annettu. Hazardin valmentaja myönsi, että okei, silloin tällöin saa jotain syödä, mutta ei kesken pelin herranjestas. Ja Hazardin valmentaja myönsi, että burgerit on hyviä, että hän itsekin niitä silloin tällöin syö, joten tavallaan tuli semmoista tietynlaista myötätuntoa myöskin sieltä valmennusjohdolta. Valmentaja oli kuitenkin sitä mieltä, että Hazard oli niinku järjettömän niinku hyvä talentti ja lupaus ja ylipäätään tämmönen niinku Oli yksi parhaista Belgian pelaajista jo silloin, mutta ongelma oli just se, että Hazardin silloinen valmentaja sanoi, että Hazard pelaa noin 70-80% niin kuin tavallaan siitä kyvystään, että se ei pistä kaikkea likoon, se ei juokse tarpeeksi, se ei tavallaan tee tarpeeksi fyysistä työtä harjoituksissakaan, vaan se tavallaan aina pysyy sillä mieltymysalueella, voisiko näin sanoa. Ja tätä on kaikki muutkin valmentajat Hazardista valittaneet. Mourinho, Antonio Conte, Zidane, kaikki on vähän sitä valittanut, että Hazard ei tavallaan tee kaikkeensa ja on vähän silleen laiska harjoituksissa. Ja näin ollen aina kun kesäloma koittaa, niin se ei hyvää Hazardin kunnolle tee. Et mitäköhän sit kun urheiluura loppuu Hazardilla, niin voi olla, että jos ei se enää jatka tavallaan urheilua, niin siinä ei välttämättä niinku
hyvin käy, jos se jatkaa tuommoista mässäilyä. Eihän se vaarallista silloin tällöin ole, en mä sitä tarkoita missään nimessä, mutta kesken matsin on se niinku periaatteessa aika edesvastuutonta, mutta mun mielestä ihan hauskaakin periaatteessa. Voitte kertoa omat mielipiteet, että onko Hazardilta tavallaan väärin syödä burgeri kesken matsin, vai onko se ihan semmoinen läppä, voisiko näin sanoa. Pistäkää kommentti, jos haluatte lisää tällaista, muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida, muistakaa pitää mahtava päivä. Pistäkää ilmoitukset päälle, saatte aina tietää, koska mut tulee uusi video. Nyt se on mun puolesta. Moi!